Terve, olen Jukka Oopra, 48-vuotias lappeenrantalainen perheenisä, yrittäjä ja kansanedustaja. Olen naimisissa, minulla on 4 lasta ja asumme omakotitalossa Länsi-Lappeenrannassa. Yrittäjäksi ryhdyin lähes 20 vuotta sitten, kun perustin yritykseni Tietokouran. Tietokoura tekee ohjelmistoja erityyppisille yhtiöille ympäri Suomea. Tällä hetkellä yrityksemme palveluksessa on noin 10 ihmistä ja liikevaihto viime vuonna oli vähän yli 1 000 000 euroa. Politiikkaan lähdin mukaan 15-vuotiaana, eli heti kun laki salli. Liityin tuolloin Kokoomusnuoriin. Siitä pitäen olen ollut koko ajan enemmän tai vähemmän mukana kokoomuksen toiminnassa. Maailma on muuttunut, kokoomus on muuttunut ja minä itse olen muuttunut matkan varrella, mutta yhtä kaikki kokoomus on se arvoyhteisö, jonka puitteissa minä haluan vaikutustyötä tehdä. Kunnallispolitiikkaan lähdin mukaan 1996, jolloin olin ehdolla kunnallisvaaleissa ja pääsin läpi Lappeenrannan kaupunginvaltuustoon. Siitä pitäen olen ollut koko ajan jossain luottamustehtävässä Lappeenrannassa. Tämän kaupunginvaltuutetun tehtävän lisäksi olen tällä hetkellä Etelä-Karjalan liiton maakuntahallituksen puheenjohtaja, mikä tehtävä on erittäin mielenkiintoinen, arvostan sitä suuresti ja ennen kaikkea se nivoutuu erittäin hyödyllisellä tavalla yhteen kansanedustajan työn kanssa. Kansanedustajana olen ollut nyt 4 vuotta ja eduskunnassa työskennellyt perustuslakivaliokunnassa, liikenne- ja viestintävaliokunnassa ja maa- ja metsätalousvaliokunnassa. Näiden valiokunnissa tehtävien toimien ja töiden myötä olen voinut merkittävällä tavalla olla edistämässä meidän Kaakon ihmisten asioita. Valiokuntatyön lisäksi toimin Suomen Pankin tilintarkastajana. Arvostan tätä luottamustehtävää suuresti, sillä sen kautta pääsen tutustumaan eurojärjestelmän toimintaan ja valvomaan, että Suomen rahoja hoidetaan ja kasvatetaan ja sijoitetaan asianmukaisesti. Minulta kysytään usein, minkä eturyhmän asioita ajan. En varsinaisesti minkään, ajan lasten ja nuorten etua. Heitä varten tätä maata rakennetaan ja heille minä haluan olla tekemässä parempaa Suomea. Jos minun pitää tinkiä jostain, olen siihen valmis omalta osaltani, jos voin olla varma siitä, että se koituu lasten ja nuorten hyväksi. Talous pitää saada kuntoon, yrittäminen ja työnteko vapaammaksi. Turvallisuudesta pitää huolta, ettei tässä maassa tarvitse kenenkään pelätä. Ympäristöä pitää suojella ja perheiden asioihin kiinnittää huomiota siten, että perheet esimerkiksi saavat apua silloin, kun sitä tarvitsevat. Tältä pohjalta haluan jatkaa työtäni eduskunnassa. Toivon, että sinä annat minulle valtakirjan siihen. Olen pitänyt jo tähän asti paljon Kaakon asioita esillä ja ollut viemässä tärkeitä asioita maaliin asti, muun muassa tiehankkeita. Paljon on kuitenkin vielä tekemättä. Ei tämä Suomi valmis ole, vaikka joku saattaa niin luulla. Tulevaisuudessa on paljon työtä. Eduskuntavaalit pidetään 19. huhtikuuta. Käytä äänioikeuttasi, käytä valtaasi.